kolmanteen otteluun mennään. Ja siinä kehäkoudet ylittää lennokkaasti Espoon kehähaiden Joni Salomaa. Nyt kyseessä on kevyt saralaisten kohtaaminen alle 70 kilon painoluokassa. Ruotsalaisista vastaan asettuu Denis Kocharovski, varsinainen nimihirviö Tukholmasta. Kyllä, ilmeisesti jotain muutakin taustaa on kyseisellä henkilöllä. Liekö jostain Balkanilta? En tiedä, siellähän se tuli kans siellä kasvaa. Kyllä, kyllä. Sehän niin, ottelu lähti käyntiin. Kocharovski hakee etukäden suoraa, etukäden alapotkoa, varovaisesti tunnustelee sitä etäisyyttä. Joo, hyvin, hyvin maltillisesti lähtee Salovaara tässä liikkeelle, niin jotka seuraa enemmän suomalaista amatöörivapaaottelua, niin varmasti tunteekin jo Jonin taitavana pystyottelijana. Lyö erittäin kovaa, käyttää hyvin polvia, hyvä alasvientipuolustus, vahva peruspaini. Ei varsinaisia heikkouksia Salovaaralla, ja uskoisinkin, että Joni tässä lähtee käyttämään tai hakemaan etua nimenomaan tässä pystykamppailussa. Kocharovski kuitenkin päässyt nyt ensimmäisen erän alkusekunnilla iholle. Kyllä. Ottelu etenee kuitenkin mattoon Salovaara päällä. No tässä näin, niin toistaiseksi Kocharovski ei ole juurikaan saanut mitään aikaiseksi tuolta altagaardista, ja nyt pääseekin Salovaara nousemaan pystyyn. Yllättävää kyllä, niin Salovaara puskee takaisin tuonne noin päälle gaardiin. Erikoinen valinta Salovaaralta. Olisin odottanut ilman muuta, että hän lähtee nousemaan tuossa tilanteessa pystyyn ja päästään Kocharovskin pystyyn, mutta lähtee vielä haastamaan ruotsalaista tuossa mattopainin puolella. Ruotsalainen hakee oikealla kädellään rannekontrollia. Ilmeisesti aikomuksena hakee esimerkiksi kimura-otetta Jonin vasempaan käteen, ja siitähän tulossa Joni nousee kuitenkin fiksusti ylös. Ja, niin, ja nyt ottaakin etäisyyttä, niin kuin tuossa aiemmin arveltiin hänen tekevän. Hieman hutiloivalta näyttää Kocharovskin pystyottelu. Tasapaino vähän hakusessa, ja siihen päättyykin sitten ensimmäinen erä. Hienoista Salovaaran hallintaa ei oikein Kocharovski saanut mitään aikaiseksi. Ei oikein, että toi gardityöskentely alhaallakin oli melko mitään sanomatonta, että ei se kaveri itseään lukota pelkästään, että omasta jalasta vetää. Avustaja kehästä. Ja toiseen erään mennään. Saa nähdä, miten ensimmäisen erän kokemukset heijastuvat nytten Salovaaran kehätyöskentelyyn. Varmasti on kehäkulmassa annettu tuoreita ohjeita nytten vastustajan kohtaamiseen. Salovaaran pystyottelutyylihän on melko varovaisen oloista, tai sanotaanko harkitsevaa näin alkuun. Että me käyttää hyvin tuota sivuttaisliikettä, tarkoituksena pitää etäisyys hieman pidempänä, jotta pystypainitilanteeseen ei päädytä niin helposti. Se, mitä mä haluaisin itse huomauttaa tässä näin, nyt kun seurataan tätä ottelua, on se, että kaikki varmasti huomaa, miten kamppailun hallinta tuntuu olevan selkeästi Salovaaralla. Hän liikkuu jatkuvasti askel askeleelta eteenpäin ja pakottaa Kocharovskin ikään kuin takajalalle. Ja nyt kun asiaa tarkasti mietitään, niin itse asiassa Salovaarahan ei ole juurikaan hirveästi iskenyt tai potkinut tässä matsissa. Käytännössä pelkällä liikkumisellaan on aika pitkälle niin
ainakin antanut meille semmoisen vaikutelman ja semmoisen kuvan, että hän hallitsee matsia. Mitä sä oot, Reima, itse mieltä? No kyllä, kyllä, hyvin pitkälti näin. Ja uskon, että tässä näen myös Kocherovskin arveltu kokemattomuus vapaaottelukamppailusta on myös vaikuttamassa asiaan. Että hänellä voi olla pitkä harjoittelutausta, mutta Ruotsissahan ei pyöri amatööriottelut yhtä hyvin kuin Suomessa, jolloin voi olla, että tässä on pienestä ramppikuumetta nähtävissä. Silloinhan se yleensä tämmöisenä hermostuneena käytöksenä ilmenee, etenkin pystyottelussa. Hyvin pääsee Salovaara irrottautumaan kynsistä, ja siinä me nähtiinkin ensimmäinen kunnon reipas iskukombinaatio Salovaarat. Siellä on ensin vähän sivukoukkuja ja upparia sekaisin Kocherovskin suuntaan. Kocherovski edelleen tiukasti yhdessä jalassa kiinni. Katsotaan, pystyykö Salovaara astumaan jalkansa pois. Ja näin tapahtuu. Hyvin saa jalan potkaistua irti, puolustaa hienosti tuon yhden jalan alasvientiyrityksen ja painaa tosiaan painoa sinne Kocherovskin päälle. Nyt aika vaarallisen näköisesti pääsi Salovaara rummuttamaan siellä niin lyöneellä. Joo, nyt näyttää siltä, että Salovaaran iskut alkavat pikkuhiljaa purra. Jotenkin Kocherovski vaikuttaa hieman väsyneemmältä ja ehkä hieman hutiloidumpaa ottelu nytten ruotsalaisen puolelta kuin aiemmin. Kyllä, äskeinenkin alasvientiyritys tunnetaan kotoisasti nimellä räkäsuutti, eli melko huono yritys. Yleensä tietysti väsymys vaikuttaa tämän tyyppisiin asioihin erittäin voimakkaasti. Joo, nyt täytyy muistaa, että tässä edetään jo varmaan 5.–6. otteluminuutin kohdalla. Ja hienosti sieltä tuli pitkä alakoukku, etumaisen käden alakoukku, ja se taisi läsähtää perille. Satuttiinko, sitä ei vielä tiedetä. Ja nyt mennään erätaulle ja katsotaan miten pojat palautuu kolmanteen. Siinä yksi Salovaaran valmentajista, Esmo Kääre, Niko Puhakka. Antaa vähän hierontaa Jonille ja samalla vähän neuvoja viimeiseen erään. Viimeisessä erässä uskon, että poikien kuntotasot tulevat merkitsemään aika paljon siihen, niin että mitä tässä tulee käymään. Kocherovskille selkeä avainasema tässä näin ottelussa olisi, että hän saisi Salovaaran vietyä mattoon ja ehkä, että pääsisi itse kontrolloivaan asemaan päälle. Siinä nähtiin ensimmäinen potku Salovaaralta. Se kohdistui keskivartaloon. Ja hieman aiempaa reippaamalla tahdilla lähtee Salovaara nyt tähän viimeiseen erään. Ja vaarallisen näköisesti pääsee Kocherovski selkään. Katsotaan, saako niin sanotusti koukkujaan sisälle. Hieman liian korkealla näyttö Salovan tuolla selkäpuolella. Ja kyllä vain, Salovaara saa purettua kontrollin ja pääsee taistelemaan itsensä tuohon päälle. Ja nousee pois. Hyvä taktinen veto Salovaaralta. Hienosti pommittaa Salovaara nytten Kocherovskia vartaloon. Tää on aika harvinaista herkkua näin vapaattelun parissa toi, että nähdään miten taitavasti hyökätään tuonne vartaloon, vai mitä mieltä oot itse, Reima? Kyllä, kyllä. Useimmat vapaaottelut tuntuvat olemaan niin sanottuja kallonmetsästä, ja se vartalon hyökkääminen on melko vaikeaa ja vaatii tietyn teknisen tason. Ja aika tyylikkää, että sieltä tulee vartalon polvi. Erittäin hieno jyrkä polvi. Erittäin hyvin säilyt tasapaino sen jälkeen, ja nyt näyttää olevan Kocherovski pulassa. Ja siihen kehätuomari Anssi Riittinen päättääkin ottelun. Erittäin painavan näköisesti tuossa hidastuksessa näkyy, miten Salovaaran takimainen polvi osuu perille, ja se matsi on siinä. Hieno esitys Salovaaralta, ottelu voi tällä hetkellä 2-1 Suomen eduksi. Technical knockout, eli tekninen tyrmäys, sinisen kulman Joni Salovaara.